Manikulaari. Manikulaari. Kuule Manilla. Tämä on puheohjelma Manikulaari. Kuule Manilla. Tämä on ääni avoimesta ovesta. Astu sisään tai vain kuuntele. Mä olen Sanna Meska ja mulla on tänään vieraana tuotantopäällikkö Mette Karlsson ja festivaalijohtaja Taru Tuomisto. Tervetuloa Manikulaariin. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan vaikka sillä tavalla, että kerrotte itsestänne, että mitä teette täällä Manilassa ja ollaan nyt festivaalien äärellä siis, niin voitte kertoa vähän niistä festareista, joita edustatte. Haluatko sä, Taru, aloittaa? Joo. Eli mä oon TIP-festin johtaja. Se on tutumpi ilmaisu Turku International Puppetry Festivalille, josta nähdään 16 editio tänä vuonna ja ensimmäinen biennaalimuotoinen sellainen. Sitä järjestää nukketeatteriverkosto Aura of Puppets, jonka leivissä on ollut semmoisen reilu 6 vuotta jo vähän eri tehtävissä ja nytten viimeiset 1,5 vuotta vetänyt tätä meidän kansainvälistä festivaalia. Ja mitäs muuta? Tosiaan täällä Manilassa on ollut sen verran, että me ollaan 2020 muutettu tänne tiloihin, että siihen aikaan kun on itsekin aloittanut, niin se oma AUF-peura on ollut nimenomaan täällä kiviseinien varjossa. Joo, kiitos. Mitäs Mette? Mikäs on sun reitti Manillaan ja mitä sä teet täällä? No mä oon täällä töissä Läntinen tanssialuekeskuksella ja teen pääasiassa tanssituotantojen ja tanssitaiteilijoiden kanssa töitä. Ja sitten siinä samalla myös teen tätä Manilan omaa festivaalimanifestia, joka tänä vuonna järjestetään. Se on nyt sitten jo 32. kerta, eli aika pitkäikäinen festivaali, niin sitä järjestämässä. Joo. Ja tosiaan meillä on Manilassa useita festivaaleja ja nytkin meillä on just Immersion LARP-festivaali päättynyt tässä. Se oli tässä heinä-elokuun vaihteessa. Kyllä, se oli se viimeinen viikonloppu ja siellä nähtiin ensimmäistä kertaa tai koettiin nukketeatterilarppia, että siinä oli myöskin Aura of Puppetsin taiteilijoilla vähän näppinsä pelissä sen larpin kanssa. Mitä se tarkoittaa nukketeatterilarppi? Siinä oli hahmoja, jotka oli nukkeja. Ne oli tämmöistä Whatever Love Means, joka oli tuolla Helsingin kaupunginteatterin konepajan näyttämöllä. Sai ensi-iltansa 2 vuotta sitten. Niin siitä esityksestä esitys ei ole enää olemassa, mutta Nuket jatkaa vähän niin kuin omaa elämäänsä. Että ne oli tämmöisiä rakkaustoimiston konsulttikupidoja. Niin jotain siinä larpissa on sitten varmasti liittynyt siihen aiheeseen. Okei, On päässyt larppaajat manipuloimaan nukkeja. Niin, he on päässyt niinku nukettamaan ja sit vuorovaikuttaa nukkien kanssa. Kyllä, joo. Aika hauskaa. Joo, mutta tosiaan tämä Immersion LARP-festival on täällä aina heinä-elokuun vaihteessa ja nyt meillä on käynnistymässä sitten elokuun lopussa Turku Animated Film Festival, joka on tuossa 26-30. elokuuta. Sitten meillä on tämä on tällainen festivaali on syksy aina, että meillä on manifesti, joka alkaa 16. päivä syyskuuta ja kestää 10 päivää, joka on tämä meidän Pro Manila-säätiön oma festivaali. Ja sitten tosiaan TIP-fest on marraskuussa 12-15. päivä marraskuuta. Ja sitten meillä on vielä marraskuun loppupuolella tämä meidän festivaali Kimaran päättää Whatever Works, tämmöinen nykymusiikin festivaali, joka on 17-22. päivä marraskuuta. Miten te ajattelette, että mikä on tällaisten festivaalien merkitys tavallaan semmoisessa kaikkien keikkojen, esitysten, tapahtumien tämmöisessä kokonaisuudessa, että minkä takia festivaali, mitä se festivaali tuo lisää tai mikä sen merkitys on?
No ainakin katsojakokijan näkökulmasta se on semmoinen helposti lähestyttävä, että jos on joku tietyn taiteenalafestivaali, niin voi kokea useamman teoksen siinä. Ja jos on vaikka missannut jonkun ensi-illan tai jonkun tietyn teoksen, niin saattaa tulla sitten vielä festivaalin myötä. Ja toki sitten festivaalit tuo kaupunkiin muualta teoksia ulkomailta asti usein, niin se on yksi semmoinen. Ja sitten mikä TIP-festissä on yksi tosi tärkeä osa-alue, on sen yhteisön, sen Nukketeatterin ammattilaisten ja ihmisten, jotka toimii Nukketeatterin parissa, niin yhteen tuleminen ja semmoinen yhteinen juhla ikään kuin, että se yhteisö tapaa toisiaan pitkästä aikaa ja myös kokee sitä taidetta ja pääsee näkemään. Niin ainakin tämmöiset tulee nyt ekana mieleen. Onko Nukkiteatterikentässä niin kuin muita vastaavia festivaaleja Suomessa kuin tämä TIP-fest? On festivaaleja, ehkä ei ihan täysin vastaavia, mutta Suomessa on 2 muutakin kansainvälistä festivaalia, jotka on vähän just syyspuolella. Että elokuun lopussa Helsingissä on Sampo Festival, joka on hyvin kansainvälinen, ja sitten on Biennaali ja Mukamas Festival Tampereella syksyisin. Nämä 2 on myös nukketeatteritaloja tai nukketeattereita ja ovat myös tämmöisiä valtionosuus, eli aika isoja, niin se kyllä eroaa jonkin verran siitä, että mitä sitten tuonne freelancer-verkosto kun järjestää, niin millaista se on se ohjelmisto ja oheisohjelmisto ja just ne kohtaamiset siinä. Jos sä kuvaat, että se eroaa, niin mikä siinä on se niin kuin sun omasta mielestä se suurin ero, että jos on niin kuin vapaan kentän toimijat, jotka järjestää, niin minkä uuden tulokulman se sitten tuo siihen kokonaisuuteen? No mä sanoisin, että se on nimenomaan just se yhteisö, joka tulee yhteen, että siinä on joku semmoinen tosi vahva energia, mitä usein sitten, kun meille tulee ulkomaalaisia vieraita tai muualta, niin he aistii sen hyvin vahvasti, on tosi vaikuttuneita siitä semmoista yhteiseen, että se on meidän yhteinen festivaali, että ihmiset on hyvin avoimia kohtaamisille ja tulee juttelemaan ja näin poispäin. Ja toki sitten myös tämä Manila tilana, jos meillä on paljon esityksiä ja on vaikka semmoista festivaalitoimistoa, ruokahuoltoa, niin ihmiset kokoontuu niihin paikkoihin ja spontaanisti tapaa toisiaan. Että se on tarpeeksi pieni myös siihen, että toinen iso ero on varmasti budjetti, että jos iso talo järjestää tämmöistä, niin se voi olla laajemmin ympäri kaupunkia ja ihmiset eivät välttämättä niin paljon törmää toisiinsa, tapaa toisiaan, että jos se festivaalin keskittymä ei ole sitten jossain tietyssä paikassa. Ehkä vähän semmoinen niin kuin Manilan henki on myös se, että kohdataan ja tullaan yhteen, niin tämä niin kuin mahdollistaa sitten tämmöisen festivaaliyhteydessä just sen sellaisen yhteisen paikan ja yhteisen tilan. No miten sä Mette näet tämän? Mikä on se festivaalien merkitys tässä niin kuin kulttuuritapahtumien kentässä ja toisaalta nyt sitten, miten sä näet sen niin sieltä manifestin näkökulmasta? No parhaimmillaan festivaalit voi just tuoda sitä sellaista taiteilijoille sitä yhteisöllisyyttä ja kohtaamismahdollisuuksia, mitä Taru kuvasi. Että ne on niitä paikkoja, joissa voi sitten syntyä jotain uutta, uusia kontakteja, uusia ideoita, uusia teosalkuja, mitä ikinä. Ja mikä sen parempaa kuin kohdata oman intohimon jakavia ihmisiä eri puolilta maailmaa, niin ne on aika ainutlaatuisia paikkoja taiteilijoille. Sitten on tietysti se näkökulma, että festivaalit on myös mahdollisuus pidentää taideteosten elinkaarta. Eli että kun se on siellä vaikka omalla kotinäyttämöllä omassa kotikaupungissa, joku teos on jo ollut esillä jonkun aikaa, niin kiertämällä festivaaleilla sille saadaan sit uutta yleisöä ja uusia esityskertoja. Katsojan näkökulmasta mä ajattelen niin, että se rikastuttaa ehdottomasti sitä kaupungin tarjontaa, vaikka Turkukin on iso kaupunki, jossa on paljon monipuolista kulttuuritarjontaa, niin kyllä meidän festivaalikentän tarjontaa kun katsoo, niin kyllä sieltä löytyy aina myös sellaisia helmiä, mitä voi todeta, että ilman niitä festivaaleja Turussa ei välttämättä näkisi jotain tietynlaisia teoksia tai taiteilijoita tai taidesuuntauksia. Että kyllä se ehdottomasti rikastuttaa myös sit tarjontaa. Kyllä.
Ja sitten kun ajattelee itse niin kuin tavallaan niin kuin festarikävijänä, niin jos mä ajattelen, että mä käyn paljon katsomassa eri puolilla Suomea juttuja, niin sekin on just tosi niin kuin monta kertaa on vaikea lähteä, jos on joku yksi esitys jossain, niin sitten se, että mun täytyy vaikka mennä ajaa vaikka monta tuntia jonnekin tai mennä junalla tai että mun täytyy varata paljon aikaa siihen, että mä haluaisin nähdä jonkun esityksen, niin just toi, että tuodaan esityksiä niin kuin tavallaan koettavaksi peräkkäisinä päivinä tai peräkkäin, että mä voin katsoa useamman esityksen ja ikään kuin viipyillä sen taidemuodon äärellä. Niin mä jotenkin ajattelen, että se on myös niin kuin festivaaleissa ja näissä festivaaleissa, mitä meillä täällä Manilassa on, niin tosi merkityksellistä, koska siinä voi, niin kuin, voi tavallaan elää ja siitä voi syventyä, voi myöskin saada syventäviä kokemuksia siitä, että manifestissakin on paljon tällaisia yleisölle niin kuin muun kaltaisia ohjelmia, on taiteilijatapaamisia ja On yleisökeskusteluja ja sellaisia, joita ei ehkä ihan siinä tavallisessa teatteri-illassa esimerkiksi ole sitä mahdollisuutta jäädä vaikka keskustelemaan siitä teoksesta tekijöiden kanssa tai muun yleisön kanssa, niin festivaaliohjelmistossa aika hyvin kuitenkin niin kuin mahdollistetaan myös sitä sellaista muuta niin kuin oheisohjelmaa, joka tietyllä tavalla liittyy jotenkin siihen teemaan tai teoksiin ja se on mahdollisuus sitten mennä vähän syvemmälle asioihin ja tosiaan niin kuin sanoit, niin viipyillä siinä niiden asioiden parissa ja pohtia ja jutella erilaisten ihmisten kanssa, niin se tarjoaa myös semmoisen ehkä rauhallisemman pysähtymishetken siihen sen taiteen äärelle, että hetkeksi jäädään pohtia ja juttelemaan vielä yhdessä vaikka just nähdystä teoksesta. Ja Manifestihan on monitaidefestivaali ja meillä on tosiaan täällä kuvataidenäyttely koko festivaalin ajan avoinna. Ja sekin mahdollistaa sitten sen, että mä voin tulla ensin vaikka kuvataidenäyttelyyn ja sen jälkeen mennä esitykseen ja sitten vielä kokea vaikka yleisökeskustelun tai joinain iltoina sitten päästä vähän klubille istumaan iltaa. Niin miten sä näet tämmöisen monitaiteen niin kuin merkityksen tai tämän, että tarjotaan niin kuin erilaisista taidealoista lähtöisin niin kuin yleisölle mahdollisuuksia kokea? No Manilalle se on mun mielestä aika luontevaa, koska täällä työskentelee eri alojen taiteilijoita, että meillä on täällä tosi laajasti luovien alojen tekijöitä, niin että voidaan sitten samalla esitellä hyvinkin monipuolisesti sitä työskentelyä ja teoksia, mitä täällä tehdään. Ja sitten tietysti se, että me aina manifestiyhteydessä järkätään ne Manilan avoimet ovet, jotka nyt tänä vuonna on sitten Turun päivänä 20. syyskuuta, eli silloin täällä pääsee sitten tutustumaan myös niihin tiloihin, missä ihmiset työskentelee ja tekee taidetta. Niin se on aika ainutlaatuinen mahdollisuus nähdä vähän sinne kulissien taakse. Kannattaa ehdottomasti hyödyntää sitä. Nähdä, että missä rakennetaan vaikka niitä nukketeatterin nukkeja tai missä tehdään keramiikkaa tai maalataan tai tehdään tanssiteoksia tai teatteria, niin silloin on mun mielestä luontevaa, että me näytetään myöskin niin kuin manifestiohjelmistossa sit laajasti eri taiteen muotoja. Ja meillä on perinteisesti tainnut olla niin, että avoimissa ovissa on myös kaikenlaisia lipputarjouksia ja vähän sellaista niin kuin vapaampaa toimintaa. Monet tarjoaa jotain pientä puuhaa sitten kuitenkin sen päivän aikana, niin se on semmoinen päivä, että voi vaan tulla ja katsoa, mitä täältä löytyy. Joo, ja esityksiä on siinä päivänä. Niin. Maksuttomia esityksiä ja taiteilijoita on paikalla ja kahvilat on auki ja kannattaa tulla ehdottomasti Manilaa viettämään silloin aikaa. Niin tosiaan Manifestissa on niin kuin sekä maksullista ohjelmaa että maksutonta ohjelmaa, niin mitä sä haluaisit tästä vielä, tai että mitä sä voisit tästä sanoa kuuntelijoille, että No tänä vuonna se maksuton ohjelma painottuu tosi vahvasti siihen Turun päivään. Sitä on esillä ympäri kaupunkia ja Manilassa molemmissa, että siellä on useampia sellaisia teoksia, joita on sitten päivän aikana. Kannattaa aikatauluttaa itselleen semmoinen sopiva Turun päivän ohjelma, että näkee kaikki haluamansa teokset tässä Turun alueella. Me ajatellaan niin, että tarjoamalla niitä maksuttomia teoksia, niin halutaan madaltaa sitä kynnystä, katsoa ehkä jotain sellaista taidemuotoa, mikä ei välttämättä kaikille ole kauhean tuttu tai
semmoinen lähestyttävä ja sitten viemällä taidetta erilaisiin paikkoihin, niin voidaan herättää kiinnostusta siihen, että voi tulla sitten joskus jatkossa vaikka tänne Manilaankin katsomaan esityksiä. Kyllä. No, Turku International Puppetry Festivalin semmoinen ydin on kuitenkin siinä kansainvälisyydessä. Niin miten sä näet niin kuin sen, että jos kun manifesti on niin kuin monitaidefestivaali ja siinä on, niin kuin se on sen ydin, niin mitä se kansainvälisyys tuo tänne Turkuun ja Manilaan? No, Nukketeatteri lähtökohtaisesti on kansainvälistä, että tavallaan me puhutaan nykynukketeatterista, kun puhutaan Aura of Puppetsin jäsentaiteilijoiden työskentelystä, niin se on hyvin kansainvälistä ja ne tuulet ja Turussa on ollut koulutus aiemmin, niin opettajat on tullut myös muualta, että se on hyvin lähtökohtaisesti maarajoja ylittävää ja usein se on myös sanatonta tai hyvin vähäsanaista visuaalisvetosta, niin silloin kielimuuriakaan ei välttämättä synny siihen. Mutta toki sillä on iso merkitys, että saadaan kansainvälisiä vieraita ja että ihmiset pystyy kokemaan myös eri kieltä, eri kulttuurista tulevia teoksia. Ja sitten siinä on se myös semmoinen tavallaan kotikansainvälistymisen ajatus, että tänne festivaaleille, TIP-festiin kutsutaan myös paljon kansainvälisiä festivaalijohtajia, eri presenttereitä, asiantuntijoita, niin he näkevät sitä suomalaisnukketeatteria ja sitä kenttää, että toki TIP-fest on vähän tämmöinen showcase-festivaali suomalaisesta nukketeatterista, että meidän toive on, että sitten joku kutsuisi sitten heidän festivaaleille esiintyä ja sitä on toki tapahtunutkin monena vuonna sitten. Että siinä on myös tämmöinen ammatillinen kansainvälistyminen. Kyllä, joo. Niin kuin monen tasosta kansainvälisyyttä, just näin. No nyt kun meidän kuuntelijat sitten miettii, että no mut miten mä pääsen tonne festareille, niin mistä ne saa nyt lisätietoa, että mistä TIP-festin lippuja voi saada ja onko muuten TIP-festissä maksutonta ohjelmaa? On maksutonta ohjelmaa, että se on oheisohjelman osalta, että meillä on muutama työpaja tulossa. Muun muassa Maatuvan taiteen tämmöinen yhteisteos tähän Manilan pihaan, johon sitten festivaalin kävijät voi osallistua. Ja sitten on keskusteluita myös. Osa on suunnattu ehkä enemmän ammattilaisille, mutta ne on kaikille avoimia ja totta kai sitten on tämmöisiä taiteilijakeskusteluita. Ja tosiaan tipfest.fi on osoite, josta löytyy festarista tietoa. Meillä on esityksiä Manilan lisäksi on Turun kaupunginteatterissa sekä Sopukassa että pienellä näyttämöllä. Sitten on Åbo Svenska Teatterin studiossa ja sitten Lastenkulttuurikeskus Pärissä. Eli nämä on sitten näiden yhteistyökumppaneiden kautta saa liput sitten niihin esityksiin. Muut TIP-festin liput voi ostaa lippu.fiin kautta. Tulevat tuossa syyskuun alussa myyntiin. Ja teidän kohderyhmät on eikö teillä ole aika laaja kohderyhmä, että teillä on sekä lapsille että aikuisille nukketeatteria? On ja itse asiassa tänä vuonna painottuu ehkä enemmän koko perheen ja lasten esitykset, että tosi monena vuonna TIP-festissä on ollut oikeastaan lähinnä aikuisille, että tehdään tosi paljon aikuisille nykynukketeatteria, niin nyt on oikeastaan enemmän sitten, tai ainakin puolet, ellei vähän ylikin, niin lapsille ja nuorille tai koko perheelle. Joo. No miten Mette, mistä nyt kuuntelija pääsee manifestin lippuostoksille ja näkemään ohjelmaa ja mitkä on manifestin kohderyhmiä, että minkälaisia sisältöjä on luvassa? Manilantehdas.fi on nettiosoite, josta löytyy koko ohjelmisto, lippukauppa ja tarkempaa tietoa teoksista. Siellä on teoksia erilaisille kohderyhmille, on koko perheen esityksiä, sitten on selkeästi aikuisille suunnattuja, on monitaiteisempia tanssitaidetta, visuaalista taidetta yhdistäviä teoksia ja sitten enemmän sirkuspuoleen meneviä ja
tanssillista lukudraamaa ja silläkin tavalla mielenkiintoinen niin kuin tietynlainen tanssin spektri näkyvissä. Et meillä on hyvin nuoria tekijöitä. Turku Youth Companyn nuoret tanssijat on 2 teoksen illassa. Ja toisaalta sitten festivaalin päättää Tommi Kitin spiraaliteos. Ja Tommi Kitti sitten taas tämmöisenä hyvin pitkän linjan tanssitaiteen tekijänä Suomessa, niin on ilo saada hänen teoksensa myöskin sitten tänne Turkuun. Niin nämä edustaa niin kuin sitten taas ehkä niin kuin sukupolvellisesti niin kuin eri ääripäitä siinä ja kaikkea siltä väliltä, että manilantehdас.fi kannattaa käydä tutustumassa tarkemmin ohjelmistoon, että mitä kaikkea herkkua sieltä löytyy. Ja tänä vuonna sisältö on vissiin rakennettu vähän silleen, että ensimmäisellä viikolla on niin kuin Manilan omien toimijoiden sisältöjä ja sitten seuraavalla viikolla on vierailijoita. Joo, kyllä. Et ekalla viikolla siellä on Aurinkobaletin Liisa Ihmemaassa koko perheelle soveltuva teos ja sitten Tehdasteatteriohjelmistossa on 2 teosta Elämän kone ja Business Time, jotka kaikki esiintyy silloin ekalla festariviikolla. Ja sen festariviikon lauantaista lähtee sitten vierailut käyntiin ja jälkimmäinen viikko painottuu enemmän sitten vieraileviin ryhmiin, jotka tulee muualta Suomesta. Ja Turussa on mahdollista nähdä sitten esittävää taidetta, mitä tehdään muuallakin Suomessa. Niin tämä on niinku ehkä se, mikä on Manifestin sellainen yksi ydin ollut myös, että tuodaan tänne Turkuun saataville. Joo, kyllä ei ole aina ihan pakko lähteä vaikka pääkaupunkiseudulle. Ja Niin. Porista tulee Rakastajateatteri ja eri puolilta Suomea tulee ryhmiä vierailemaan Manifestiin. Just näin. Hei, sitten mulla on tämmöiset vakiokysymykset, mitkä mä kysyn kaikilta mun vierailta täällä. Täydennä lause. Manila yhdistää koska? Sanoisin, että yhdistää, koska on mahdollisuus törmätä arjessa. Että se on se yhteisö, joka löyhästi rakentuu tämän sisäpihan ympärille. Ja se, että näkee kasuaalisti, niin se mahdollistaa paljon, että se madaltaa kynnystä olla yhteydessä, että joku on jonkun organisaation edustaja, mutta ennen kaikkea kollega täällä Manilassa myös, tai tuttu tai taiteilija tai kuka tahansa, niin se on semmoinen, että se ikään kuin luonnostaan luo semmoisia yhteyksiä ja ehkä uusia alkuja, just ituja, että mitä ne keskustelut herättää. Joo. Mitäs Mette? Manila yhdistää, koska se on monitaiteinen paikka, josta löytyy eri alojen tekijöitä, jotka, niin kuin Taru sanoi, niin vaihtaa ajatuksia ja ideoita ja synnyttää myös uutta. Tämä on semmoinen avoin yhteisö, johon on helppo tulla ja helppo ryhtyä työskentelemään täällä ja verkostoitua ja saada uusia kontakteja. Ja sitä kautta niin kuin linkittyä sitten vaikka turkulaiseen kulttuurikenttään. Kyllä. No, mikä on teidän mieleenpainuvin Manila-hetki? No yksi on aika tuore, mutta sanoisin, että joka kerta kun täällä on just vaikkapa festivaali tai joku tapahtuma, niin tämä alue muuttuu arkisesta joksikin muuksi, että tämä on vähän eri paikka. Tullaan, että on dekoraatiota, on niinku kaikenlaista semmoista niinku mahdollisuutta, yllättävyyttä. Tuossa 2024 Dipfestissä oli esitys Alma Rajalan soolon nimeltä Pandora Opening, joka on tämmöiset jumalten juhlat hylätyssä talossa tai tehdaskiinteistössä ja se tapahtui tuossa Aatalon 3. kerroksessa, missä on se iso työhuone, niin se ei ollut enää se työhuone, vaan se oli joku ihan muu paikka ja se oli se, missä ne juhlat tapahtui ja missä Pandora oli läsnä ja näin, että taiteella on se upea puoli siinä, että pystyy tekemään jostain tavallisesta tilasta ihan jonkun muun tai se, että se tilanne tekee siitä tosi erityisen. Niin se, että paitsi että se oli todella hyvä teos,
niin myös se, että tuntuu, että me ollaan kaikki yhdessä jakamassa semmoista tilassa, mikä on vaan olemassa silloin, kun se esitys on käynnissä. Semmoinen hetkellisyyden niin kuin merkitys. Joo. Joo. Mitäs Mette? Mulla on ehkä sillä tavalla tosi henkilökohtainen, mitä mä ajattelen, että Manila on tuonut mun elämään. Mä oon itse opiskellut tuottajaksi tuossa joen toisella puolella taideakatemiassa ja silloin kun olin ihan opintojen alkuvaiheessa, tästä on varmaan 26 vuotta aikaa, niin tehdasteatteri oli ihan vastikään perustettu ja pääsin sitten opiskelijana tekemään ekaa tuotantoa, tehdasteatterin ekaa tuotantoa ikinä. Tehdas oli silloin itse asiassa varmaan niissä tiloissa, missä Aura of Puppets on nyt. Joo, oli alussa siellä. Joo, ja silloin Emma Puikkonen ohjasi Toni Kusnerin tekstin Slaavit. Ja en tiennyt tuottamisesta vielä mitään, mutta se oli aika hyvä koulu kyllä lähteä tekemään sitä tuotantoa. Ja siitä se lähti sitten tehdasteatterin elämä ja oma opintia tuotteena. Ja sitten oli jännittävää palata tänne yli 20 vuotta myöhemmin sitten näihin hommiin, missä nyt ollaan. No hei, kenet te toisitte Manilaa, jos saisitte päättää? Tämä on vaikea. Pitäisi niin kuin päätyä tänne. Mä sanon, että kaikkien. Mä haluan sanoa, että mä haluaisin tuoda tänne kaikki, jotka eivät ole aikaisemmin täällä käyneet. Joskus avoimissa ovissa aina tulee sellainen fiilis, kun ihmiset tuosta portilta vähän kuikuilee, että uskaltaako tuonne pihalle nyt mennä, mitä siellä oikein tapahtuu, mikä tämä paikka on, että tekisi mieli mennä huutelemaan, että tänne vaan kaikki ja tänne uskaltaa tulla. Toivottavasti me pystytään pitämään nuo portit avoinna kaikille niin, että jokainen pääsisi tutustumaan Manilla ainutlaatuiseen miljööseen ja taiteeseen, mitä täällä tehdään. Mä toisin ehkä jonkun kuntapäättäjän tai poliitikon jostain muuta, vaikka kulttuuripääkaupunki Oulusta. Tai jonkun siellä heidän ohjelmajohtajan siinä mielessä, että kun taide on tiloissa ja se tarvii niin semmoiset tietyt puitteet, niin se, että miten semmoinen tietyllä tapaa ehkä vähän, mikä Manilankin tapauksessa on taiteilijalähtöinen omista tarpeista perustettu paikka, niin miten se voi niin kuin parhaimmillaan toimia ja millainen se voi olla ja mitä se voi tuoda nimenomaan sen paikkakunnan tai sen kaupungin kulttuurielämälle, että se on semmoinen omalakinen paikka, niin ehkä haluaisin kutsua jonkun tämmöisen henkilön. Joo. Meillä oli viime jaksossa vieraana Benito Casagrande, arkkitehti Benito Casagrande, joka mulla on ollut aina tämmöinen, että lähetetään terveisiä seuraavaan jaksoon, ja Beniton terveiset oli nyt sit se, että menkää kävelemään tuonne A-talon yläkertaan, missä on taiteilijoiden työhuoneita, että hän niin kuin jotenkin ajatteli sitä kautta, että joskus kannattaa vaan mennä sisään ovesta ja keskustella niin kuin taiteilijoiden kanssa, niin se voi avata niin kuin uusia näkökulmia ja uutta ajattelua. Ja seuraavan jakson onkin nyt sitten tulossa vieraaksi Jarna Heinonen, Turun kauppakorkeakouluyrittäjyyden professori. Niin mitäs terveisiä sinne voisi lähettää? No musta olisi mielenkiintoista päästä Jarnan kanssa keskustelemaan siitä, että millä tavalla yritykset vois ehkä rohkeammin hyödyntää yhteistyötä luovien alojen vapaan kulttuurikentän toimijoiden kanssa. Mitä ehkä uusia avauksia voisi syntyä, jos lähdettäisiin ennakkoluulottomasti keskustelemaan erilaisista asioista erilaisilla tulokulmilla. Miten me voitaisiin esimerkiksi fasilitoida vaikka Manilassa sitä, että me voitaisiin kutsua eri alojen yrittäjiä tänne ja törmäyttää manilalaisten taiteilijoiden kanssa ja mahdollistaa siten ehkä jotain uusia avauksia. Haluatko täydentää tätä, Taru, jotenkin? Joo, toi oli tosi hyvä ajatus ja kannatan sitä lämpimästi ja varmaan myös sellaisia terveisiä, että kannattaa niin rohkeasti tulla katsomaan esityksiä, mitä täällä on. Tehdasteatteri on Turussa sen Nukketeatterin ikään kuin ykkösnäyttämö, että aina löytyy jotain ja Manifestissakin on visuaalisen teatterin teoksia mukana.
Ja että ehkä toisi jonkun tänne, joka ei ole vielä koskaan ollut. Joo, Avekkina joku uusi tuttavuus. niinpä. Ottaa mukaan joku, että lähtee jonkun kanssa, että hei, lähdetään katsomaan, mitä siellä olisi. Hei, kiitos Taru ja Mette. Ja toivotetaan kaikki kuuntelijat tervetulleeksi Manilaan ja festivaaleille tänä syksynä. Kiitos. Tervetuloa Manilaan. Kuule Manilla.